Tuosta mun eestä ui äsken 2 isoa rautua. Vielä kerran näkyviin. Kohta tuolta keskiyön aurinko alkaa. Nyt tulee rautu. Tuo on iso. Nyt uistin kohdalla. Siinäpä se taas on. Aivan loputtoman näköinen Finnmarkin erämaa. Tuon läpi meikällä olisi nyt tarkoitus kävellä seuraavan 11 päivän aikana. Ja jossakin tuolla tunturien takana on suorastaan tarun hohtoisia rautujärviä. Ja niitä kohti meikä lähtee tästä kohta kävelemään. Ja näin itse viime yönä unta, että nostin 7-kilosen rauvun pilikillä. Oli aivan mielettömän näköinen, kun sieltä avannosta nousee semmonen aivan valtava rauvunpää ja meikä koukkaa sen tuosta. Nostaa ylös ja huuan kurkku suorana, mutta ei lähde ollenkaan ääntä. No, en tiedä oliko se ennen, mutta minusta se on merkki sille, että tästä on lähdössä käyntiin melkoinen seikkailu. Minähän on osa mun ruokahuollosta suunnitellut sen varaan, että tuolta tulisi kallaa. Nähtäväksi jää, että onko liian optimistista ajattelua. On mukava, kun eletään kesäkuun puoliväliä. Justiin on vasta koivuunkin puhujennut pienet lehet ja tunturien rinteellä on vielä ihan reippaasti lunta. Vähän se on vielä sulamisvesiä talven jäljiltä, mutta ei ole enää tuluvat ihan korkeimmillaan. Kyllä tästä läpi päästään. Nyt tuli pykälää leviämpi joki sitten vastaan. Tämä on aika ikävä rämpiä tätä rantapusikkoa tässä, niin eiköhän laiteta paatti vesille ja katsotaan, että pääsisikö ainakin vastarannalle, mutta että pääsisikö jopa pikkusen matkaa etenemään tätä. Se on ihan hauska. Vastavirtaan tosi, mutta lähdetään kokeilemaan. Kun se on hittaan puolesta tämä velominen näin vastavirtaan, varsinkin tässä keskellä. Pitää hakkeutua tuohon rannan tuntumaan, jos siinä pikkusen akavirtaan. Se on ehkä keviempää tämä eteneminen siellä. Mutta en minä nyt hirveän paljon hittaampi tässä ole, kun tuolla rantapusikkoa rymyytessä. No nyt taas tulla seinä vastaan. Sen verran koskea tuolla eessä päin. Enää ei pääse eteenpäin. Tää hakkeutuu tuohon rantaan. Siirrytään jalkapatikkaan.
Tulipa muuten mahtavaan paikkaan pystytettyä teltta. Mä hyllyy. Mahtavan näköinen. No en ala siirtämään. Sehän on niinku vesisängyllä nukkuisi. Näin se uusi päivä sarastaa taas. Vähän kylmempi on nyt ilma. Pikkusen enemmän tuulee tuolta pohjoisesta. Päivä alkaisi nyt sillä, että pitää taas tuosta joki ylittää. Eikä pistetä backcraftiin ilmat ja kamat kyytiin. Onnistunut vesille lasku. Onko kovaa virta kyllä tässä? Jos mä tuonne vastarannalle asti selviäisi. Joo, en paljon miettinyt näitä jokia silloin kun tätä reittiä suunnittelin. Mutta nyt tässä vaiheessa tuntuu, että viisaampi kaveri olisi ehkä koittanut suunnitella tämän meikäläisen reitin vastapäivään. Niin olisi ollut mukava liplutella näitä jokia alaspäin. Täältä ylävirtaan meneminen melko työlästä. Ei maha tällä kelillä ihan hirveätä kyytiä tämä kesä täällä edetä. Ei oo kyllä montaa lämpöastetta ja pohjoisesta käy aika kylmä tuuli. No siinäpä olisi nyt reissun ensimmäinen Rautujärvi. Pahaenteiseltä näyttää vaan tuolla vastarannalla. Sieltä melko tiukka saje mahdollisesti tulossa. Ehkä paras vaan äkkiä katsoa telttapaikkaa ja laittaa leiri pystyyn. Eihän tämä edes ollut mikään vesisaje, kun tämähän on räntää. No, ei kastele ainakaan ihan niin nopeasti. No se alkaa kelikin pikkuhiljaa selitä. Eiköhän se on aika lähteä kahtoo, että mitä se Rautu tuumaa. Kala! Ekalla heitolla! Ekalla heitolla ja punainen maha näkyy! Ekalla hei! Irtosi! Vähän ehkä innostui jo liikaa, mutta Rautuhan se siellä oli! Äkkiä tämä keli vaihtuu. Taas uusi sajen rintama. Nyt iski! Ei! Irtosi! Se oli hyvän kokoisen tuntonen. Se oli kunnon kala. Se oli iso nykäs. Kala! Arvatkaa mikä siellä on! Siellä on Rautu! Siellä on Rautu! Oi miten punainen! Uskomattoman näköinen! Oi. Ei oo ihan pikkunen kala tämä! Oi. En oo ikinä nähnyt noin hienoa rautua! Aivan jäätävän punainen! Tule tänne! Tule!
Mikä kala tämä on? Mikä kala tämä on? Ootteko ikinä nähnyt tämän väristä rautua? Aivan mielettä, tuo on ihan verenpunainen. Uskomaton kala. Siis kattokaa nyt tätä, eihän tämmönen kala ole edes todellinen. Näyttää aivan joltakin taruolennolta. Aivan älytön. Olipa kyllä mieletön kala. Mahtava kruunu tälle päivälle. En olisi kyllä oottanut, että tuommoista sieltä nousee ja näin äkkiä. Kerrankin kala tuli jopa helposti. Ei tarvinnut kuin kävellä tänne. Otetaan se. Tippui jonkunnäköinen apina heti kättelyssä se lästä. Jotenkin niin tuntuu, että ei se kalan tulo tähän nyt kuitenkaan lopu. Tässä on hurjia päiviä eessäpäin. Niitä ootellessa minä taidan nukkua tässä välissä. Ei muuta kuin hyviä öitä. On kyllä tuulinen päivä. Tämä Lahden perukka mahtaa olla suojasin paikka tällä hetkellä ja ainut mistä pääsee heittää virveliä myötätuuleen. Sen näköistä. Tässä on ihan pohjaa asti jäätä ja lunta vielä. Rautuhan se siihen. Tulee tänne. Irtos siinä rannassa. Ei uskaltanut mennä tuohon ihan reunalle haavimaan. Oisko pitänyt? En tiedä. Sinne meni. Aivan perusjuhannuskelit täällä. Jäävuoret lohkeilee ja niin edespäin. Katsotaanpa miltä se eilinen punainen rautu maistuu. Aika ikävä on tuo kohtuuna vaikka pohjoistuuli tuolla pihalla. Tää toivon, että se vähän asettuisi. Siellä on aika ikävä kalastaa tällä hetkellä. Ja sitten pitäisi kuitenkin päästä jatkaa reissuakin. Ei voi tähän jäädä kauhean moneksi päivää. Jos laitetaan sille vähän nuudeleita kaveriksi. Ihan se rauvulta maistuu. Pikkusen näyttäisi, että tuuli tyyntyy nyt iltaa kohden. Pitää toivoa, että se ei huomenna puhaltaisi ihan niin kovasti, niin tästä olisi mukava jatkaa matkaa. Mutta täytyy sanoa, että tuulta lukkuun ottamatta, niin täällä on kyllä aivan mahtavan rauhallista. Ja hauska seurata, miten tuolta jääpaakut lohkia irti. Lähtee kellumaan ja ajautuu rantaan sitten sulaamaan.
Ai että, nyt on keli. Nyt on keli. Wow. Se on melkein kesä. Rautu kävi pinnassa tuolla. Missä mun virveli on? Tuolla pintarautu, tuolla pintarautu. Ja tuolla. Oi, siinä se menee. Iso rautu. Siinä se menee. Se tuli tuolla vähän hittalla kävi vaan ja tuli uistimen perässä. Nyt tässä useamman kerran käynyt jo hyvän kokoinen rautu pintomassa. Kala! Nyt on! Nyt on kunnon kala! Kato ku kiskoo! Oi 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 oi! Oi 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 oi! Oi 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 oi! Mikä kala! Ai että! Tämä on iso, tämä on iso! Ei. Oi, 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 oi. Ja siellä on! Mikä kala! Mikä kala! Siinä on teille rautu! Voi mieltä, on kyllä iso ja komia kala. Se oli mahtavaa, kun minä näin sen tuossa ihan rantaveessä uimassa. Heitin uistimen siihen. Niin se ei kyllä niinkö ajatellut mitään, se vaan syöksyi suoraan viehettä kohti ja haukkasi kiinnittää. No niin, se oli nälkäinen. Huhhuh. Miten mä maltan jatkaa matkaa, jos täällä on tämmösiä? On kyllä varmaan top 3 rautuja, mitä on koskaan virvelillä saanut. Ei välttämättä painossa, mutta vittutta, no 53 senttiä. Ihan hyvä. Onpa kyllä mieletön kala. Wow. Jaa. Tää on made. Tää on syönyt matteen tämä kala. Kunnon peto. Wow. Eikä mikään ihan pikkumatikka. Queen jo aikoinaan lauloi, että shown täytyy jatkua. No, se jatkuu nyt sillä tavalla, että kun minä saan tuo rinkan pakattua, niin mä löin sen backraftin kyytiin ja lähdetään oikaisen tuosta järven poikki. Siinä säästää ainakin 3 kilometriä kävelyä. Kyllä täällä vähän on tätä vastatuulta. Ajattelin, että seurailen tätä rantaa tässä ja koitan mennä tuon syvän reuna päältä. Pettää uistinta siinä. Tuonne ulapalle en lähde kyllä melumaan.
Wow, pikkusen on syvää tässä. Tuommoinen jäävuori tuossa vieressä. Onpa kyllä siistiä. Mutta ai että, siis onko paljon hienompaa? Nonni. Maissa ollaan. No se meni ihan kivasti se melominen kuitenkin. Mitä se nyt vähän kastuu. Mutta kyllä tämä lämmin tuulinen keli kuivattaa. Täällä on varmaan ainakin 10 astetta. Oli kyllä sen oloinen Rautujärvi, että tuonne voisi olla hauska tulla joskus uudestaankin. Minä en valitettavasti voi kuitenkaan paljastaa tarkkoja paikkoja, että missä mä täällä kulen. Siinä on kuitenkin se riski, että kalapaikka leviää vähän liian suuren yleisen tietoisuuteen, niin se kalastuspaine keskittyy vähän liiaksi yhdelle pienelle paikalle. No, nyt jatkuu matka kuitenkin ylöspäin. Tuolla pitäisi olla tarinan mukaan eessä vieläkin parempia järviä. Wow! Nyt on huikean näköistä. Aivan mieletön. Mutta mistä tuosta pääsee kalalle? Yhtäkkiä tuli semmonen olo, niin kuin minä olisin jossakin Grönlannissa meloomassa. Ikävä on kyllä tämä kova pohjoistuuli. Vaikea löytää paikkaa, mistä olisi hyvä kalastaa. Tässä olisi nyt tämmönen mukavan näköinen pikkunen jäälahti. Pitäisiköhän tähän Backraftin parkkeella jotenkin. No joo, ehkä se tässä pysyy. Onneksi otin mukaan myös pari piliikkiä ja kastematoja. Nyt voisi olla sen hetki, että kokeilis näitä. Tätä ei voi rautu vastustaa.
Täällä sitä istutaan nyt sitten pilikillä. Vähän ehkä saisi olla lämpimämpi, mutta muuten ei kyllä ole valittamista. Olipa kyllä. Oli justiin rupeamassa nukkumaan, niin tähän mun leiriin ajaa mönkijöillä 2 paikallista. Kertovat mulle, että ovat etsimässä 3 kadonnutta vaeltajaa. Ne on lähtenyt viikko sitten liikkeelle tuolta suunnilleen samasta paikasta, mistä minäkin, mutta sitten heistä ei ole mitään kuullut. Päivällä yksi lentokone lensi tuossa mun ympärillä ja mietinkin, että no ettiikö se jotakuta. Totesin vissiin, että minä en ole se oikea henkilö ja lensi pois, mutta täällä on tosiaan ihmisiä mennyt hävöksiin. Näinkin tuossa alkumatkasta tuolla yhdellä mönkkäriuralla ainakin 2 ihmisen jalanjäljet. En tiedä, onko samoista henkilöistä kyse. Neuvoin kuitenkin kartalta tuossa tuolle etsintäpartiolle, että missä minä ne jäljet näin. Pitää toivoa, että kaverit löytyy. Joo, kyllä näyttää tuolla horisontissa meininki sen verran arktiselta, että jos jatkaisin matkaa niin sinne, niin kuin alun perin oli tarkoitus, niin tarvisin kyllä kohta sukset ja jääkaira. Alkaisi olla muuten kulkemisessa ja kalastamisessa vähän eri tavalla haastetta. Pitääkin nyt siispä vähän muokata reittiä ja lähteä koukkaan tuosta vähän alempaa tästä erämaa halki. Jospa sitä sieltä löytyisi vielä vähän kesäisempiä kelejä. Matka-aavistuksen pitenee, mutta toivotaan, että sitä olisi kalapaikkoja tuollakin. Jaa. Onpa hyvän näköinen taukopaikka. Syvää. Syvää vettä. Ja mitä tapahtui? Ekalla heitolla rautu kiinni. Hieno kala, hieno kala. Sieltä tuli. Sieltä tuli. Wow! Tämä on hyvän kokoinen. Irtosi! Irtosi! Se oli kohtuu kokoinen kala kyllä. No nyt! Punainen maha vilahti vaan. No, sehän lähti kiskoon. Sehän lähti kiskoon.
Onpa komia kalaa kyllä. Hieno rautu. Hieno rautu. Siinä on komian näköinen kala. Ihan tommoset punaiset pilikut ja mahtavat nuo valkoiset eväänreunat. Olipa kyllä hyvä oloinen kalapaikka. Justiin tommonen noin 2-3 metriä syvä lahden perukka. Entisestään vahvistaa minun käsitystä siitä, että nuo on niitä paikkoja, missä rautu liikkuu. Ja tällä hetkellä se on vielä nälkäinen selvästi. Oikeesti ottaa tosi hanakasti uistimeen. Sen puolesta nyt olisi kyllä hyvät mahkut koukuttaa se todellinen järven kuningaskin, kunhan se vaan kohdalle sattuisi. Jaa, se olisi pykälää vuolampi ylitys eessä. Melko kova on tuo virta tässä. Ei ole loputtoman syvää, mutta on aina pienet riskit olemassa. Tai koittaa katsoa joku hyvä paikka, mistä lomppisi yli. Joo, ei kai tämä muuten. Mutta kun selässä on koko elämä, niin ei tee mieli horjahtaa. Nyt ollaan Kulovia myöten. Yes. Joo, se kävi tuossa pahimmassa paikkaa ja pikkusen polven yläpuolella se vesi. Ei olisi kärsinyt kyllä olla yhtään syvempi. Oli sen verran vuolas se virtaus. No, siitäkin selvitti. Voisi kohta ruveta kattelemaan leiripaikkaa. Eipä vois kyllä paljon mukavampaa telttapaikkaa olla. Tää on hyvä. Jonkun verran suojassa tuuleltakin. Tämä reissu alkaa olla nyt puolivälissä. Meni aika myöhään tämä päivä. Enkä päässyt edes ihan niin pitkälle, mitä alun perin oli ajatellut, mutta oikeasti. Kattokaa tätä. Siis ensimmäistä kertaa tälle reissulle melkein tyyntä. Aurinko vaan paistaa. Ja nyt huomaa senkin, että ei ole yhtään ikävä hyttysiä. Siis täällä ei ole yhtään pörriäistä. Siis onko hienompaa? Jaa, sumu laskeutuu tänne. Tuleekohan tästä märkä päivä?
Tuuli on yhtä kylmä kuin ennenkin. Se on vaan kääntänyt suunnan täysin päinvastaiseksi. Ja tuolta kelluu joku jäälautta tänne rantaan. Järven toisesta päästä. Nyt ollaan kirjaimellisesti ihan pilivessä. Täällä ei oo enää kartasta paljoa iloa. Pitää yrittää vaan kompassisuunnalla painaa tästä näiden tunturien yli. Täällä on yllättävän vaikea pysyä suunnassa, jos ei välillä kato kompassia tai tarkkaile tuota tuulen suuntaa, vaan painaa aivottomasti menemään. Äskenkin oli menossa luoteeseen, vaikka pitäisi mennä ittään. Se on hauska kyllä, kun mä en oikeasti enää yhtään tiedä, missä mä oon ja kuinka paljon mä oon kulkenut. Pitää vaan toivoa, että jossakin vaiheessa tulee alamäki ja pääsen täältä pilvestä pois. Jaa, nyt näyttää, että tulee maailmanlaita vastaan jo. Mutta tässä olisi nyt se meikä alamäki. Katsotaan, mistä putkahettaa ulos. Putkahin pikkusen pohjoisemmaksi kuin mitä ajattelin. Mutta ei tästä hirveän pitkä matka olisi tulla sitten tätä jokea seurata alavirtaa järvi, minkä rantaa ajattelin pistää täksi yksi leiri. Mitähän siihen olisi 4 kilometriä ehkä matkaa. Vähän mietin, että pistäisikö banaanipaatin tässä vesille. Tämä pitäisi olla aika rauhallinen joki tästä alaspäin. Ei tarvitse kävellä enää. Ja yli pitää mennä joka tapauksessa nyt. Joo, tässä ei pitäisi tässä joessa olla tuonne alavirtaan päin enää yhtään koskeakaan, niin pitäisi olla aivan hyvä meikälläkin tätä myöten taittaa päivän viimeiset kilometrit tonne järvelle ja sitten laittaa leiri pystyyn. Ja ei kun menoksi. Vähän tuolla kopterilla kattelin etukäteen, että minkälaisia mutkia täällä on tulossa, niin pikkusen tietää reittiäkin etukäteen. En tiedä onko se huijaamista, mutta kyllä on myötävirtaan mahtava mennä. On vauhtia, vaikkei tässä edes ihan hirveästi virtaakaan. Onpa kyllä hauskaa. Ai. On siinä näköjään tommonen pikkunen koski. Mistähän kohtaa sitä menisi? Joo, kyllä mä luulen, että mä kierrän tuo. Sinänsä tuo ei oo niinkö juuri minkäännäköinen koski, mutta en pysty
satavarmaksi sanomaan, että jos tulee kivikosketus, että mun backrafti pysyy eheänä, niin varmuuden vuoksi kyllä mä kannan tämän yli. En halua, että kamppeet kastuu, jos huonosti käy. No tästä pitäisi laittaa eteenpäin taas vaan sileää vettä. Se on aina taiteilua tulla tänne paatin kyytiin. Sehän se aina pieneenkin koskeen mentäessä on, että no kamerakalusto voi kastua, mutta toisekseen jos sattus kaatumaan, niin aina olisi hyvä olla kypärä päässä. Mulla nyt ei kypärää täällä ole mukana, niin ei oteta pienintäkään riskiä. Se on kyllä kans niin mukava, että tää melominen, niin tää on käytännössä tauko. Voi vaan istua tässä ja antaa virrahiljokseen viiä. Vaikka tämä ei olekaan suorin reitti, mitä minä voisin kulkea, niin kyllä mä tämä otan. On tää sen verran lepposa ja mukavaa. Järvellä ollaan. Nyt pitäisi vaan tuolta sitten bongata joku sopiva maihinnousupaikka, missä mielellään olisi vielä tasainen läntti teltalle. Onkohan tässähän hyvä. Oli kyllä hurja. Justiin tulossa tähän rantaan, niin ketuun pää nousee tuolta varvikosta. Vilikassee meikä ja sitten loikkii karkku. Tässä voisi olla mullekin hyvä leiripaikka. Siis en kyllä äkkiseltään osaa sanoa, että montako päivää mä oon ollut tällä vaelluksella jo. Mutta tänä aamuna tuntuu siltä, että nyt on tullut jo syksy. Ihan niin kuin joutsenet olisi kerääntynyt tonne parveksi valmistelemaan muuttoa etelään. Ei oo puissa hirveästi lehteä. Tämmönen kolea pilivinen keli. Onko kesä skipattu kokonaan? Kyllä tuossa jotakin kallaa kävi pintomassa aika lähelläkin rantaa, mutta minun uistimista se ei ollut kiinnostunut. Liekö pientä harria, en tiedä. Niin kyllä minä lähden nyt kuitenkin tästä jatkaa matkaa. Tässä on nimittäin enää mun reitin varrella yksi Rautujärvi. Semmonen, mistä tarinan mukaan on tullut niitä yli 2 kilon kaloja. No sielläpä se nyt oisi. Tuolla näkyis sellainen mukava pikkunen puronsuu ja lahden perukka, niin enköhän mä aloita sieltä ja sinne laitan leirin pystyyn. Melko hiljaiselta vaikuttaa tämä mun kotilahti, ainakin toistaiseksi. Ilta alkaa jo tulla, niin kyllä on tämä kohta menen vaan leirin pystytykseen.
Mutta kiire mulla ei tässä oo. Tää on ison näköinen järvi. Ja kalan löytäminen täältä ei todennäköisesti tule olemaan helppoa. Mä voisin koko huomisen päivä kalastella ja leppäillä tässä. Ennen kuin sitten lähden viimeiseen rypistykseen tämä erämaahalaki. Sitä voisi vaikka laittaa banaanipaatin huomenna vesille ja lähteä vähän kiertelemään tätä. En tiedä. Välillä tuntuu jotenkin niin turhalta kerätä näitä toisten roskia tältä pois. Eikä aina jaksasi sitä tehdä. No, pitää koittaa joku matkamuisto kuitenkin viiän mennessä. Muistinpa justi, että mulla oli vielä avaamaton lettutaikinapussi tuolla rinkassa. Nukkunpa kyllä huonosti. Tuntuu, että vähän koko yö mahassa kiersi. Vieläkin vähän tuntuu. En tiedä sitten, että oliko syynä se virhe, että söin eilen. On kyllä tämä tästä, ei tämä niin paha ole. On kyllä lämmin. Yöt on alkanut lämmetä kovasti. Ei ole enää nollan kieppeessä niin kuin aikaisemmin tällä reissulla. No kiven takana käyminen ainakin vähän se helpotti oloa. Tästä kunhan saa kerättyä itsensä, niin lähtee tuonne järvelle vaikka. No tämä kai se nyt ois se iso Rauvunjärvi. Lähetään kokeilemaan. Kyllä sitä olisi näissä Lapin syvissä järvissä kustollekin sukellettavaa. Niin kirkas vesi. Ja tuolla alla on vähintään yhtä kommeita kaloja kuin tropiikissakin. Minä en ole vaan vielä päässyt niitä näkemään. Jokainen valkoinen kivi tuolla pohjassa, mikä välähti, niin heti raudu evä. No ei ollut kivi vaan. Jaa, se rupesi tekee tuolta pohjoisesta tuulemaan vähän kovempaa. Näyttäisi, että se saattaa puskea sajepilviä tänne kohti. Tää meillä on rantaa kovemmin. Tuosta mun eestä ui äsken 2 isoa rautua. Pienempi oli semmonen kilonen ja isompi ehkä 1,5. Mä sille pienemmälle sain heitettyä uistimen nenää eteen, mutta se lähti karkuun sitä. Vaihdetaan ja kokeillaan eri viehettä. Mutta kyllä tässä nyt rautua liikkuu. Sinne meni. Siitä justiin ui iso rautu. Tuo oli yli 1,5 kiloa. Minä olin vaan asettelemassa kameraa.
Se ei muuta kuin käänti tossa ja ui pois. Tuossa menee taas rautu. Tuossa menee taas rautu. Nyt. Nyt. Uistin on vähän liian kaukana. Lähemmäs. Nyt se on linjalla. Ei välittänyt uistimesta. Ei välittänyt uistimesta. Olen nähnyt tässä jo vaikka kuinka monta rautua, mutta ei vieläkään yhtään tärppiä. Ne joko vaan uistimen ohi tai sitten käyvät sitä pikkusen vilkaisemassa ja kääntyvät pois. Pienimmät on ollut sinne kilon kieppeillä ja suurin varmaan päälle 1,5. Ei se aina ole niin helppo. Mutta tässä on kyllä hauska huomata, että on pitkiä taukoja, ettei näy yhtään kalaa. Sitten kun sä näet yhden, se ui pois, niin melko varmasti kohta tulee toinenkin. Kyllä niin jonkunnäköisessä löyhässä porukassa kulukee. Nyt on taas hiljaisempi hetki menossa. Vielä kerran näkyviin siitä. Kohta tuolta keskiyön aurinko alkaa. Nyt tulee rautu. Tuo on iso. Tuo on aika iso. Nyt uistin kohdalla. Tää lähti karkuun. Tuossa se vielä menee. Tuo on yli 1,5 kilon kalaa. Käänty. Ei. Se oli näin lähellä uistinta ja sitten kääntyi pois. Se oli oikeasti näin lähellä. Kääntyi sitä kohti ja sitten... Ei kelevannut tämäkään oikeasti. Se olisi ollut ainakin 1,5 kilon kalaa. Joo, kyllä pakassa on lähettävä nukkumaan. Tuntuu kalahavainnotkin tuossa loppuvan, niin parempi mennä unille. Viime yö olikin niin heikko. Vähän harmi, että löysin tuon kalapaikan nyt vasta illasta. Olisi muuten voinut viettää siinä pitemmänkin tovi. Tää ranta aika matala, mutta tuossa oli semmonen pikkusen syvempi paikka, niin sitä ne selvästi taas kiersi. Mutta ei uistin kelevannut. Jostakin syystä ei vaan kelevannut. Ja nyt sitten huomenna täytyykin jo lähteä jatkaa matkaa. Se saattaa olla vaelluksen viimeinen päivä eessä. Katsotaan miten kulkee. Näin kun tässä on tämä reissun loppu alkanut häämöttää, niin kyllä itselle entistä vahvemmin kirkastunut se ajatus, että tärkeintä ei ole se kuljetun matkan pittuus, vaan tärkeintä on se matkalla vietetty aika. Ja nimenomaan vietetty, ei esimerkiksi kulutettu. Kaikki se aika, minkä täällä on saanut olla ja elää. Kaikki ne hetket ja se, että on ollut hauskaa. Koska aina on kivempaa silloin, kun on hauskaa. Kas, että tulee marjaa. On niin kukaassa, että... Kyllä sen täällä huomaa jo, että on se kesä tässä tämän reissun aikana edennyt. Alkaa olla pujeoksat ihan vihirien. Eikä ole kauhean pitkästi enää matkaa tästä. Alkaa pikkusen maantien äänet tuolta kuulua.
No tähänpä se nyt päättyy tämä vaellus. Sä voi jopa sanoa, että seikkailu. Oli kyllä yksi mielenkiintoisimmista reissusta, mitä on tehnyt. Ja kyllä sinne silti jäi erämaata koluttavaksi tulevaisuuteenkin. Sitten jos tänne uudestaan joskus tuun, niin ehkä tuun mieluummin silloin, kun tuolla on kesä jo vähän pitemmällä ja yllälläkin kaikki järvet sulana. Mutta toisaalta ensimmäisen sääskenpiston sain vasta tässä allalla nyt, että räkältä vältyttiin. Ja vältyttiin kyllä ihmiseltäkin. Ei tuolla ollut tuolla yllällä niin ketään oikeasti. Pari ihmistä näin vaan mönkijöillä, mutta muuten kyllä sai olla aivan rauhassa. Mullapa nyt ei tässä olekaan enää sitten muuta kuin jännittää, että tuleeko mun palluukyyti tänään vai vasta huomenna aamuna. Teille kuitenkin kaikille iso kiitos, kun olitte mukana reissussa. Ai että tekis mieli pizzaa.